No niin, se on täällä taas makea ja toinen osa. Tässä osassa yritetään saada talo ainakin valmiiksi ennen yötä. Eli siinä meillä riittää hommaa. Eli aloitetaanpas. Eihän se näin mene. Kun tässähän oli se... Mä en oo hetkeen pelaillut, että... Tai siis no, hetki käsittää... Ehkä... Päivä. On mun hetki. Mikäs tää oli? 6. YK, K, ne 5. 1 vielä ja sitten tohon ja näin. Pohja on valmis. Eli ei muuta kuin ikkunoita tekemään. Näinpä. 3. Jos toi ovi tehtäis vaikka tehdään ovi tähän, vaikka tässä on tää järvi, mutta tehdään se keskelle. Y, K, K, N, 5, 6. Tuohon ja tuo tupla ovet. 1, 2, 3, 4, 5. Tää jakso tulee olemaan melkeinpä kokonaan tämän talon rakentamista. Jotta saatais nyt... Ja mä teen nää ikkunat sitten vähän myöhemmin tähän. Oho. Sitten tähän vähän lisää puuta. Mikä se nappi? Nyt on vähän napitun kanssa. Sitten tuolta aavikolta pitää käydä hakea hiekkaa tähän ja että saa ikkunoita. Kas näin, se on melkein kohta mä ajattelin, että mä teen tästä ehkä vaan tän kokoisen. Sitten mä saatan tehdä ehkä toisia taloja, jonkun varaston ja semmonen yleistalo, semmonen kunnon maailma tästä. Että näin. Ja tästä lähti sitten katto päälle. Sitten pitää tehdä lapio. Tehdään nyt vaikka 2. Kaivetaan tää lattia tästä. Tehdään se vaikka koivupuusta. Koivupuu on nykyään... Tai mä en alussa tykännyt koivupuusta yhtään. Mutta nyt mä oon taas ruvennut pitää siitä, koska se on vähän kivaa, kun vaihtelua, kun on aina tehnyt tästä tammesta, niin se näyttää vähän erilaiselta. Näin. Tästä vähän aika paljon tämmöistä tylsää. Tai en mä tiedä, onko tää tylsää katsottavaa, mutta tämmöstä videoa nyt olisi tulossa, kun pitää tässä alkuun joskus päästä. Se on siinä ja sitten enää se puu puuttuu. No sitähän tuolla metässä olikin. Tää on tosiaan Minecraft 1.4.6 käytössä. Ja
tässä nykyään nämä itemit menee tolleen noin maahan ja sitten tässä lukee tässä ylhäällä vähän aikaa aina, että mikä se on. Ja mun mielestä tää on ihan kätevä tässä, että siinä lukee tolleen noin tuo. Koska jos ei vaikka äkkiä muista jonkun tavaran nimeä, niin sit se voi katsoa siitä nopeasti. Eikä tarvi mennä tänne ja joo, se on tammentaimi. Jaa, mitäs nyt tapahtuu? Nyt äsken jökkäs toi ohjaus tossa. Tai hiiri jotain. Taas. Vähän jotenkin lagaa täällä hiiri, mutta ei ole tässä haitata kuitenkaan. Kyllä se toimii nyt ihan kohtalaisesti. Ei siinä ole kyllä ennen mitään ongelmaa ollut. Otetaanpas tosta tuo talteen ja ei muuta kuin takaisin talolle. Ei nää taida kyllä ihan riittää, mutta pikkuvikoi. Tähän tarvii ehkä vielä muutaman puun verran lisää. Ensimmäiset askeleet uudella lattialla. Sekin saavutus. Kas tonnekin alle. Jotkut tekee niin, että ne niin laittaa niiden kaikki uunien ja työpöydän paikat jo heti kun ne Siis ne jättää sinne alle vaan multaa, eikä laita lattiaa siihen kohtaan ollenkaan. Mikä on aika jännä tapa. Ja tarvitaan lisää puuta. Tuo voisi istuttaa vaikka pari. Tuolla on. Nuo 2 kun hakkaa, niin se varmaan riittää. Ainakin toivottavasti. Kas niin ja sitten siitä tehdään vähän lautoja ja takaisin talolle. Saahan tässä osassa varmaan tää lattia valmiiksi ja sitten jotain pikkupuuhaa, jos kerkee tässä nyt enää. Näin ja sitten voisi tehdä vaikka ovet. Siitä 2 chipaletta. Kaveri aina sanoo, että chipaletta, niin se on vähän jäänyt itsellekin tarttunut päälle siitä. Ihan mielenkiintoinen sana, mutta voimme tosta vähän hiekkaa vielä tähän episodin loppuun. Jeps. Niin mullahan ei ole uunia. Mutta joo. Tosiaankin tässä nyt voitaisiin ruveta taas lopettelemaan. Eli kiitos kun katsoitte ja toivottavasti nautitte ja makea kiittää.